kumpaan meet mieluummin Virmasen mökiltä vai tämän Tanskan reissiin? Tosi sälyttömästi masa-arvostaa, mutta täytyy silti sanoa, että tälle Tanskan reissuun. Olihan se viime vuodenkin onnistunut se reissu. Oli tosi, ei siinä mitään. Kaikki muu toimi hyvin paitsi pelaaminen. Meidän media vastaava tommonen, se ei oo kovin sosiaalinen reissu. Se puhuu pelkästään kameralle. Miten matka meni? Joo, hyvin. Tykkään tämmöistä pienemmistä koneista, vähän viihtyisempiä, että täällä on tämmönen lämmin tunne. Oletko käynyt Tanskassa ennen? En oo. Etes Legolandissa? Ei. Nelonen pyysi Legolandiin jotain pientä matkaa, niin olisiko semmonen mahdollista järjestää? Kuka pyysi? Nelonen. Nessu. Kyllä me nyt Nessulle saadaan joku semmonen järjestö. Laitammekin miten elämä ensimmäinen lentävä. Ei ole ihan ensimmäinen. Eikö toinen, niin se on. Perille päästä vähän jännittää. Miten meni matka? Ihan hyvin kuuntelin oulaisten juttuja. Siis kolme oulaisten petekohuja. Körö kertoi juhit ja puhit ja supit kaikki läpi. Stöget, miten niin menee kesällä. 90-luvulta lähtien Kärppien historia läpi. Joo, se on käyty läpi nyt aika pitkälti ja kaikki saunaillat. Kyllä. No niin, ollaan saavuttu tänne Tanskan maalle. Ei ole kelit sen kummemmat kuin Suomessa, vaikka sortsit piti pakata ja muuta. Lassi, mitä onko tää aina tällaista täällä? Oon, sä oot kuitenkin asunut täällä. Tää on ihan perus. Perussaan nyt ei tuule sentään. Missä sä äijä pelastat? Se on siellä Aalborissa, vähän pohjoisemmassa. Minkälainen jengi on vastas täällä, mihin mennä? Mä luulen, eikö mä sitä Sönderjyskeä pelaa? Oh. Se on hyvä. Kyllä me hyvät matsit saadaan. Michael Vaskivo, nutuksi. Huomenta. Huomenta. Miten meni? Vedän pienit päikkärit tässä. Kyllä. Sitten fysiikka-harjoituksen. Joo, kyllä. Ootko ennen käynyt Tanskassa? On. Mä pelasin täällä 2 vuotta sitten. Toimiiko Väiski puhelin vielä? Toimi. Sulla vähän oli probleemaa sen alkumatkasta. Oli joo. Juoksin niin lyö. Lopulta probleemaa, jos se kamera lähenee niin rupee toi nenä tumpuu tos pikkuhiljaa. Tuo Viitaloomaltakin hei YouTube neitsyys nyt tässä näin. Otetaan tuossa sulle neitsyys. Onko koskaan sun kurpaan Tanskassa? Joo. Kerta se on ensimmäinen. Koita nyt tästä tehdä jotain videota sitten. Miten leikin nukutti? Hyvin nukuttiin, aika pitkä päivä. Mikä tänä päivän plääni? Erään vähän reenaamassa tuossa jäällä ja ei ole kuvioita huomiseksi. Teekö sä muutenkin kuin otat aurinkoa täällä? Periaatteessa otan aurinko yksin ja Harrin kanssa. Ei nyt hirveästi reenaamassa. Ei, kun me ollaan menossa hallille, niin oot sä minkä takia täällä bussissa? Mä haluan olla teidän kanssa. Ei, kovareeni. Hän tämän reissun päätarkoitus on, että ollaan poikien kanssa. Niin, nimenomaan. Ja Allun kanssa. Köyrä, tutko jäällä jo? En mä tajua vielä tänään jaksa. Ei, peliin suoraan sitten. Joo. Se on oikein. Miten Tome, kun Kai Kunnaksella olisivat terveisiä, niin onko sulla jotain takaisin? Kaitsulle. Ei muuta kuin hyviä voittoja. Hyvä. Ne menee perille. Täällä on huolto kulkeen. Ajanut 9000 kilometriä ja mailat on rivissä. Siviili. Missä kahvi? Huomenta. Huomenta. Siviili. Kahvi tuo. Mä sä hoidit. Kossu, jou. Kuinka pitkä ajamatka oli? Mistä? Tänne paikan päälle Suomesta. Suomesta. Vaalasta. Oli semmonen 1200 kilometriä. No niin, nyt on eka reeni jäällä takana täällä. Lähdetään vielä tosta vähän verryttelee ja sitä kautta laittaa roppaa valmiiksi huomiseen peliin. Ja loukkaantuneet painaa vähän vielä hommaa. Paikallinen kaveri neuvomista pääsee kuvaamaan hyvin. Käydään katto. Kaveri esitteli meillä ilmeisesti jonkun tapakaisen joukkueen launchi. Tyylikäs. A wall here, box. Up here, up your left side. Siellä on paitoja jonkun verran seinillä. Kiekkoja jos jonkunnäköisesti. Hyvät olosuhteet on.
kotijoukkueella täällä näköjään. That's a Champions League ball. Mihin sulla on kiire? Lenkille. Palataan kroppaa, huomenna peli. Täällä on valmis. Täällä on taktiikkapalaveri, kapteeni kertoo vinkkejä nuorelle Blomqvistille. Puke, miten tää homma nyt jatkuu tänään? Mä menen tästä ottaa kamat pois ja jumpalle. Miten loppupäivä sitten meillä on vapaata, niin karttiin ilmeisesti perutti. Karttiin on peruttu ja tota, niin kaupunkia voi lähteä katsomaan. Säkin oot pelannut ulkomailla, mutta et ole kuitenkaan Tanskassa pelannut. En ole Tanskassa pelannut. Jo. Ihan uusi tuttavuus näin. On. Mutta on kiva maahan tää. Siis ihan loistavat olosuhteet. On. Viimeisen pärjätä. Mitä fysio, niin äijäkin on lähtenyt oikein ulkomaille mukaan. Joo. Aina fysio on aina ulkomaille. Kyllä. Koko porukka mukaan. Hyvät reisit, kun tulee vielä aina tänään. Kyllä. Täältä näyttää koppi. Vierasjoukkueella. Toinen käsi vahvempi kuin puolesta enemmän painoa sen kyllä. Harri, sulle voisi yhdistää mediavastaavan ja fysiikkavalmennuksen yhteen. Se sopii sulle niin hyvin tuo kamera. No siis ne ihan hyvä. Kova homma. Kato, pitihän ottaa itsensä, että näyttää siltä. Tää kuvaa tippuu. Kato, siinä kohta tajuaa joku paikka. Ja ottaa ihan. Come on, Matti! Suo siinä. Miten leiki, niin eilen oli tuo kapteeni äänestys, niin uskotko omiin mahdollisuuksiin? Mä saan äänestää vaan kertaa. Niin, että on sellainen yksi ääni. Mutta salikyttyä kuulosti toi liike, kuule on pitää tehdä isolla painolla ja sille epäpuhtaaksi. Meidän. Kyllä. Uskotaan, mihin se silloin ottaa? Niin ottaa. Koko, se on koko vartalo olkapäin. Se on semmonen, että se pitäis kuulemaan silleen. Okei. Okay. Jos haluaa olkapäin. Mitä mieltä olet harjoitusta? Mun mielestä niinku, kuuntelemme Ottoa tässä. Mutta tota, Otto, niin. Otto on se, joka tietää, että kertoo, että... Niin, pitkään sulla on isommat painot, niin ei ole mitään väliä. Ei tekniikalla ei ole väliä. Voit laittaa kameran pois, niin mä voin tehdä näitä höpöpöliikkeet. Harri Gröntal ja synttäripäivä Sirkis. Hei Harri! Onneksi olkoon. Kiitos. Missä kaupungissa? Mä hoidan Arille jonkun synttärilähtöön. Mä just muistelin huoneet, kuinka tasan taikalla 10 vuotta sitten ollaan tutustuttu Arin kanssa Espoossa. Niin nopeasti tää on vaan mennyt. Pikkuille ruvetaan olemaan keski-ikäisiä. Harri, eikö täällä ole ihan hyvät mahdollisuudet fysiikkaharjoitteluunkin? Täällä on hyvät kyllä. Ei käy kieltämisessä. Ei voi mennä sen taakse. Vähän pieni sali, jos joukkuetta ajattelee, mutta aika hyvin. Hyvin löytyy kyllä. Painoja on aika hyvin ainakin. Nää loppuis meidän joukkueella kesken. Vieruskaveri Tikka. Morjesta, morjesta. Miks sä kävit niin kuumana tänään mulle reeneissä? En mä nyt kuuma, ihan huumorilla. Tuliko verot nilkoinen liikon? Yksi tuli vähän ikävästi. Mutta ei saa haittaa. Sellaista sattuu. Kuumas, niin tuli hopeita pari kertaa. Ai mulle vai? Niin. Ei tuu. Ei mulle tuu ikinä suukkaan. Ei koskaan. Selvä. Katsotaan. No niin, rupee treenipäivä olemaan paketissa tässä hallilla. Laitetaan pillit pussiin ja lähdetään bussilla Saksan puolelle. Sami, miten sä vedät tämän purkkiin tämän päivän vanhan tanskalaisena? Tiesin tämän hallin, mutta ei sen enempää. Että... Oletteko sä ollut HIFKin kanssa täällä? Joo, käytiin HIFKin kanssa tuolla CHL tänään. Ja... Millainen ero se olisi liikaan tulla täällä tänään? No mä sanoisin, että täällä on niinku ehkä vauhtia aika paljon, mutta ei niin paljon järkeä kuin liigassa. Että liigassa on enemmän organisoitu se peli. Että... Kuule leike. Takkaa. Första matchen imorgon. Mm-hmm.
Finland. Finland är hur är det? Vad tycker du om Danmark? Tycker du om att bygga Lego? Lego? Tycker du om att bygga Lego? Ska du gå till Legoland? Okay. Har du varit där på, med barnen? Nej, jag är ju barn. Du är barn? Ja, en stor barn. Mitä veljeks? Kiitos, ei tässä mitään. Miten päivä jatkuu nyt treenit takana? Niin... Mä oon vähän vilinkaan pettyneitä kuin karttingia. Se oli iso pettymys. Se oli kyllä iso pettymys. Nyt täytyy muhia sitten kämpillä tossa loppupäivä. Jätkit yrittää korttiin kovasti saa, mutta ei tiedä. Teille muuta ole tehnytkään korttia. Niin, kun ei oikein pitäisi sekään. Mutta... Katsotaan mitä tässä keksitään. Syvään karkkia ja vietää luokkaretkä. Just näin. Miten maasto lähdetkö käymään kylillä vielä? En mä käy. Kyllä mä pelaan korttia hetkellä. Okay. Ei joku Saksassa tullut hirveästi käyttöön. Kiva nähdä hienot maisemat ja hienoja rakennuksia. Oh, hienoja taloja, hienoja taloja. Kaikki on miniäri. Kyllä tästä. Arkkitehtuuri. Oh. Oh, miten vielä äijä on uuteen jengiin sopeutunut? No en mä tiedä. Mä näin katos ämpyllä edes takaisin. Et uusi jengi, mutta samat naamat mikä on. Ei, onhan se ihan kiva. Vähän muutama uusikin naama. Kyllä. Eiks niinku samat vanhat niinku? Vili on kyllä tosi hyvä niinku heittää jargoni itseään. Pitää keksiä vähän enemmän kysymyksiä tähän näin. Pallo jää, rupet mies, rupet laksuttaa. Tää käy koko ajan nyt, niin tästä voi leikellä sitten ne parhaat palat. Joo. Se varmaan tulee ihan keksi 500 kysymystä. On tommoitteita kyllä. Yhdellä sanalla, joo. Mutta hyvässä kondiksessa on 50. Ja siis erittäin hyvä ämpyily niinku edelleen samanlaista siis energia on tosi hyvin. Onko se vähän tyytyväinen tuon kämpikset? On, siis ihan loistava kämpikset kaikin puolet. Jee, siis siinä niinku saa nauraa koko ajan se ämpyily. Mutta sitten kun tää kamera tulee, niin sitten aivan hiljaa. No sitten se vähän rauhoittuu. Eli sullahan... En osaa pärjäillä oikein. Mitä sä et oikein kukaan muukaan osaa pärjäillä? Joo, tässä on tosi paljon meteliä muutenkin. Mut sitten kun kamera menee kiinni, on jumalauta se ämpyily. Olavi lupas huomenna ottaa sitä pelipäiväksi kameraa, eikö se ole niin? Jos Pokemonilta kerkee. Mikä sä pelaa sille? Olavi tässä aika hiljastou. Haluan kysyä vähän näetkö mihin tää käsi mulle äijä? Olavi. Näetkö mihin tää käsi? Jake, tuu nyt kertoo. Miten hoidon treenipäivä paketissa, niin... Miten niin jos vedät yhteen, niin... toiminnasta? Ihan jees. Kyllä se tästä pikkuhiljaa rupee lähteä. Satutteko ja saadaan vähän uusia kokemuksia ja saadaan työkaluja tohon kautta varmasti. Kyllä. Jalko. Ollaan iltajumpat menossa. Mitä äijä tekee? Lähti vaan niin olematon kuin biisi täältä. Ei, oli aika moni muuri tänäänkin. Muuri ja muuri.
Tällaisen puolustuksen takana niin aika helppo kuitenkin. Kyllä, totta. Aika helppo kuitenkin. Joo, ei tossa tarvi kuin niin sanotusti päästä juuri seatbeltsiä ja nauttii vaan vauhdista. Se on siinä. Mikä, kerro vähän maalista. No, oli hyvä paine, että oliko se viivasta vetoja. Oli vaan hyvä rivari, tyhjä maali. Olitko nälkäisenä ensimmäisenä? Kyllä, aivan iskussa. Oliko muita maaleja lähellä? Yksi tolppa ja pari vetoa. Onko toi väiski muuttunut jotenkin tää? Siellä on mopoauto äijät niin ensimmäinen ruokajonossa. No, miten se oli sun aikana Saipassa? Kun... Eihän me menty jonoon sitten vasta kun kaikki oli käynyt. Sitten kun ei ollut jonoa, niin sit me saatiin mennä. Ossi Petteri Kaa. Tai siis ei me niinku, sehän oli niinku ihan selvää, ei nyt lähetty sinne mitään jonoa täällä. Niin ne ajat muuttuu. Niin ne ajat muuttuu. Niin kuin sanoit, ajat muuttuu. Niin. Vanhojen pitää sopeutua meidän nuorten tahtiin. Mutta nykyisinhän tuolla huudellaan ja... Mehän se, painohan siihen väittäinen siitä jonottamasta, kun täältä tulee nuoremmat äijät sitten. Mutta hei, niin kuin puhuttu, niin näin se evoluutio vaan menee. Saita mennä. Vänttinen äsken vähän proputti tossa, että meillä menee 17-vuotiaat ruokajonoon ja muihin ekana, eikä mitään kunnioitusta niin kuin vanhempia kohtaan. Onko sulla joku vastaus tähän? No en mä tiedä. En tiedä oikein minkälaista se ennen on ollut, mutta ei me nyt siellä yleensä ekoina kyllä olla. Kyllä te taidatte olla aika usein. No ei ole. Toi sopii sulle, että sä et kunnioita ketä. Kyllä mä kunnioitan aina tietyissä asioissa. Kentällä ehkä en niin paljon. Niillä kestää niin kauan tuolla kopissa. Niin, että on vähän niinku se kuka kerkee ekana. No, en mä tiedä. Ei me olla silleen tajuttu sitä, niin pitää ottaa vähän asiaksi, että istutaan siellä pöydissä niin kauan, että... Mutta ei voi liikaa nöyristellä. Niin se pitäisi olla, mutta ehkä nyt pitäisi sitten, kun väinä ärähti, niin... Heitti jalkatikan pelissä. Istutaan sitten penkillä. Tuliko vähän taisteluarpi? Juu, jalka on vähän pipi, no. Mut kyllä mä selvin. Tää maksaa hintaa vai? Näin se vaan. Valmistautua peli. On niin toinen pelipäivä tässä näin. Luovutaan kamera körkölle pelin ajaksi, kun se ei pelaa tänään. Moro. Morjesta. Otatko kamera huostaas pelin ajaksi? No kai se pitää ottaa, jos sä et kerkeä sitä aitoista kuvaa. Loistavaa. Kato, iholla alla. Ei, ihan havaikuteis. Aina. Nyt taisi jää peliä pellaamaan. Mitä sä oikein maksoit? Mitä sä maksoit sille nyt? Siis mulla oli passi mukana, mä sitten päästin. Okei, niin, sillä hoidettiin. Riittää, että yhdellä on. Ja sieltä tulee jätkät, ei oo mitään muuta kuin kahvia juotuja. No tää on, kaikki on niin valmista kuin olla ja voitaan sitten. Voitto tulee. On niin valmiin näköistä. Joo, hyvän näköistä näyttää olevan. Toivottavasti kiekko pysyisi vähän paremmin lavassa, miten tuo pallo tänne. Sä voi ottaa tuon reinellekin. Kuka on tänään liekeissä? Tänään on fiilikki. Riskalle budjetoitu pari maalia vissiin tälle päivälle. Rasselle nolla. Eke, mitä sä värkkäät? Vähän tässä yritän saada tuota tuppia pysymään paikalla. Ei se kumpea. Mutta tulee kiire, peli alkaa kohta. Ei tää mitään hätää. Ei pelätä kiire. Noniin pois. Okay.
Det var uvisningen. Ja, det var ikke noget at læse. Man kan nå at læse det første linje, som hedder den oppe på sig. Det er super godt. Voitettiin vain 4-2. Ei, kun pelattiin hyvin. Hyvä peli. Raas pela. Voitto on voitto, vai mitä ollaan? No niin, 2 peliä on pelattu tässä Sönderjyskeen vastaan ja pari voittoa. Että ihan hyvä aloitus. Ja täällähän on tuttuja. Ei, Alli Huppa. Ei palataan. Sulla on varmaan tarpeeksi ruutuaikaa täällä, kun sä oot kuulemma niinku presidentistä seuraava tässä maassa. Mä annon tuota. Mutta saat lisää ruutuaikaa YouTubessa. No niin, kaikki julkisuus hyvästä, kunhan sitä on. Mitä ei mieleen peleistä? Ei mitään. Eilen oli vähän tasaisempi peli. Tänään meillä 3 kärkipakkia tippui tuossa peli aikana. Ykkössentteri lähti Synnärille teka erää tauolla. Okay. Niin, siinä pikkusen etu ehkä tuota vieras joukkue. Oli vaan se kovia pelimiehiä. Niinku, kattokaa tätä. Tollaisia, kun tulee härkiä vastaan. Niin. Rupee taaskan pohja tärisee. Tulee käkäyttimeen. Meillä on pitkä menneisyys Jonin kanssa tossa. Kerro, Fippo, tuleeks mieleen jotain tarinaa vuosien varrella? No, noita tulee mieleen ainakin noita meidän maalintekoreenejä. Sit sun jukuritorjumat, muistatko? Jukuritorjumat? Enpä semmoista. Muistatko ton tupin aina torjumat? Aa, niin joo, piti ottaa aina pois. No, joo, se on mun pravo, ne toimii vieläkin. Kyllä me Fipon kanssa jypissä näin. Fiposta on tullut pelimies. Ketä kiitä? Mä lähden. Lähdetään Müllerin kanssa saunaan. Lähdetkö saunaan muuten? Totta kai. Meillä on tuolla kuule sauna päällä. Noni. Meikö sä puntille vielä? Ei sun tarvi. Kato näitä puhkeita. Oota mä zoomit. Pitää ihan tosissaan. No ei noilla tarvi mihinkään lähteä. Hokipohki. Kato. Onko vielä kerron leikkaa? On, sieltä pöllistyy sieltä. Ilman on aina ilmasta. Onko nähtyä? Aivan. Tsemppistä. No ihan hyvä fiilis. 2 voittoa. Niin siinä. Hyvä lähteä tästä jatkaa matkaa. Miten kun tää tulee julki Vaasas, niin tästä tulee kuitenkin hirveä merjämmölläkkä, kun sä oot niin suosittu ollut. Viime vuoden mestaruuden takia, niin onko sä valmistautunut tähän? Joo, kyllä mä oon valmistautunut ihan hyvin, että pitää vaan katsoa tilanteen mukaan sitten. Kyllä. Nää jatkohommat. Juuri näin. Körö, no. Kiitos hei, kun tuurasit kaudessa. Siis ilo oli tehdä tätä työtä. Ja siis iso osa kuuluu Olalle tästä, se ei anto mulle raamit, miten se hoiti eilen. Paransiko Olavi eilisistä kuvaamista? Huomattavasti. Meidän hyvä. Mitä nyt Pokemonet kerkes? Meille tuli muutama hyvä. Kossu, no. Me ollaan reissu heitetty. Reissu heitetty, enää 900 kilsaa. Helpottaako? Kyllä jo tuntuu, puoli väliä ohitettu.